No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Mies ja Superpesis-peli Kiteenpallo vasta Manse on päättynyt. Vierasjoukkue, sanotaanko selkeäseen voitto, jaksot 1-7-2-9 ja siitä 3 pistettä kolmostilannetta Kipalla 9 ja Mansella 12. Yleisö on hienosti 1849, että se on positiivista tältä päivältä ainakin. Vierasjoukkue ykköspalkittu Juha Puhtimäki 4 lyötyy ja sanoisin, että aika hieno peli lautasen äärellä. Että onnittelut voitosta, mitä mieltä olet tästä ottelusta? Joukkue on tosi hyvä eheä esitys ennen kaikkea. Että edelleenkin se ulkopeli, mikä on niin hyvää, vaikka meillä tulee nyt vähän muutoksiakin siihen, niin edelleen se toimii, mikä on niin tosi hieno merkki. Ja se lämmittää erityisesti, että tuolla on nyt noin 2 meidän P-poikaa vielä niin yksikössä, jotka pelaa ulkona ja pelaa hyvin siellä. Niin on erittäin niin positiivinen mieli itsellä tuosta pelaamisesta. On niin hienoa nähdä niin poikien niin koko joukkueelta niin tollaista esitystä. Että aamureeniä se ei ollut hirveän terävänä kieltämättä ja pikkusen piti siinä keskustellakin, että kuinka lähdetään sitten peliin, mutta se varmaan se rutiini rupeaa olemaan nyt tällä hetkellä sillä tasolla, että se esitys on tollanen ja tiedetään, että kun 3 kertaa vihelletään, niin silloin ollaan terävänä. Tosi tyytyväinen niin kuin joukkueeseen tänään. Kyllä. Kotijoukkueen puolelle Joona Mäkelä, mitkä sinun mietteet ottelusta? Tietysti varmasti pettymys on päällimmäinen tunne. No joo, ei oikein saatu hippaa tänään kaverista millään osa-alueella. Oltiin aika paljon perässä niin sisällä kuin ulkona. Parannettavaa on aika paljon seuraava matsiin. Kyllä. Onko pelaajille kysymyksiä? Jos ei, niin pojat palauttelemaan. Kiitoksia. On nyt Tommi Säkysen edessä jotain. Kiitos. Pelijohtajien puolelle Mansan pelijohtaja Jani Komulainen, niin kuin tuossa Juha sanoikin, niin teiltä aika ehjä esitys tänään. Juu, ei kyllä mitään lisättävää ole sinällä, että niin kuin sanoin, se ennakkoa, että tämä on hankala paikka pelata ja tänään kyllä onnistuttiin lähestulkoon täydellisesti täällä, että mukava tuo, että kun on hyvä keli ja meidän lyöntivoima on tollanen ja edellinen peli oli tosi eri olosuhde, niin nyt pääsi vähän tuo lyöntipeli oikeuksista. Siinä tuli tosi paljon laadukkaita lyöntejä meidän joukkueelta ja se oli kyllä niin meidän kannalta tosi kiva. Kyllä. Sami, mitä sinun mielipiteet tänään ottelusta? Että niin kuin tuossa Janekin sanoi, niin vastustajan löi kyllä hienoja lyöntejä, että aika ottamattomia, suurin osa jopa. Kyllä se näin meni, että ei ollut meille jakoja ja sai siirtyä ihastelemaan vastapuolen suoritteita, että kun ei ole missään ollut oikein niin kuin, mitä olisi niin voinut hyvillä mielin katsoa, että siinä oli niin kuin, pikku hetki, siinä oli molempien jaksojen ensimmäiset vuoroparit, mitkä antoi suuntaa tälle tapahtumalle, että niissä oli tapahtumia ensimmäinen ja niissäkin oltiin sitten niinku, tuli niinku pienet erheet ja sen jälkeen tapahtuma oli yhtä näytöstä ja tiedettiin, että on hyvä ulkopelijoukkue ja tiedettiin, että on sarjan kuumin joukkue ja lyöntivoima löytyy sopivasti näin ja se saatiin nyt niinku kokea sitten ihan, että kyllä pallo viuhu ja oli keskiosumia, että meillä sitten niinku, nollaa näyttää liian monta vuoroa näihin olosuhteisiin ja sitten kun katsoo tuon vastustajan tehtyjen juoksujen määrä, niin 7 ja 9 per jakso, niin vaikea on pesäpallo-ottelussa pärjätä ja se ei ollut tänään niin kuin meidän osalta lähellekään. Kyllä se, että nyt on jotenkin semmoinen tästä pelijohtourasta aika lyhyt, mutta semmoinen tapahtuma, että ei niin kuin tiedä, että oikein mitään mieltä. Voipiko olla pettynyt tai muuta, että nyt oltiin niin paljon heikompia kaikessa, että tätä on varmaan niin kuin vaikea nollata. Toki se niin kuin urheilijat on eri mieltä varmaan asiasta näitä. Kun ei oltu onnistumisia ja muuta näin, niin sitten se menee vähän surulliseksi, että kyllähän nämä nyt kohti tulevan pallon saapi ja on näyttänyt, että saapi kiinni ja pystyy parempiin suorittamiseen, mutta niin kuin nyt sitten niin kuin Manse löi lyötyä ja kyllä niin kuin varmaan pitää pikkusen ukkoja joutuu tuossa potkimaan, että nenänkärki näyttää sieraimet ylöspäin kuin ihan alaspäin. Kyllä, eli ei kun eteenpäin ja sitten Kouvola oli seuraava. No se tuntuu olevan kans aika helposti nitistettävissä. Nämä kuumimmat tapahtumat tässä on, mutta toki niin kuin
sarjan luonnehan on semmoinen, että nyt jos meillä ei pärjätä, niin pitää pärjätä kaikille vastaantulijoille. Että helppoja juttuja ei tule ja tahti on ihan törkykova niin pitkään kuin tätä syksyä pelataan. Että ei voi niin kuin liian pitkäksi aikaa jäädä tupeksimaan ja murehtimaan. Kyllä. Olisiko kysymyksiä, Keli? Jos ei, niin tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Kiitos.